Niin no nythän tässä näkyy Pietarin pääkatu Nevski Prospekt, joka on 4 kilometriä pitkä ja sen varrelta löytyy yhtä sun toista. Ja tässä toisella puolella tämä keltainen rakennus on Kostunit Dvor, kauppakeskus, johon ehdottomasti kannattaa tutustua. Ja hotellini M-Hotel on tuossa ihan kulman takana ja käymme kirjautumassa sisään sinne ja jatkamme matkaa. Mennään. Eli hotelli, kuvaatko nyt? Joo. Hotelli on siis tässä. Sisään. Hotellissa. Joo, nyt tässä on huonevaraus ja täällä ei ole virkailija, koska olen kerran aikaisemmin täällä ollut, niin virkailija muisti, kenestä on kysymys. Ja... We need your passport with immigration card. Of course. Souvenir from my hometown, Kouvola. This is best lakritsa in Finland, in the world. Yeah. Here you are. Thank you so much. Thank you, kiitos. No niin, nyt ollaan hotellihuoneessa. M-Hotel on siis hotelli ja tää on tässä ihan Kostunit Dvorin vieressä keskeisellä paikalla. 1 hengen huone, ilmastointi, taulu-tv, internetyhteydet. Kaikki toimii ja mikä tietysti on suomalaisille tärkeää, kun ollaan reissussa, niin minkälainen on WC, sehän kertoo hotellin huoneen tasosta jotain, niin väittäisin, että kohtuullisen siisti on WC ja suihkutilat, että kyllähän täällä viikonlopun kelpaa. Ja nyt mikä on tietysti tärkeintä ja mikä kiinnostaa ihmisiä on se, että paljon hotellihuone maksaa. Tää kyseinen hotellihuone on aamiaisen kanssa 33 €.